tarkoitus jutella vähän kirjoista. Mä rakastan kirjoja, monen blogia on, mä oon lukenut tietääkin. Mä tykkään erityisesti self-help-kirjoista, onnellisuuskirjoista, kaikista mistä tulee hyvä fiilis ja ne inspiroi eteenpäin. Tykkään myös suositella niitä hirveästi mun kavereille ja läheisille, koska mä koen, että niistä saa ihan hirveästi apua nimenomaan arkisiin juttuihin. Nyt olisi tarkoitus käydä läpi 5 mun tämän hetken aika favorite-kirjaa. Tosi vaikea laittaa mun kirjoja kokonaan paremmuusjärjestykseen, mutta mä ajattelin, että aloitetaan nyt 5:stä ja mä pikkuhiljaa lisäilen kirjavinkkejä tänne YouTuben puolellekin aina lisää, jos mä näistä tykkäätte. Eli 1. Läsnäolovoima. Eckhart Tollen kirja. Tää on aivan ihana. Itseasiassa mä en oo ihan vielä kokonaan lukenut. Mä oon vähän yli puolessa välissä nyt. Tää on kirja, jota pitää makustella pikkuhiljaa. Pala kerrallaan pysähtyy, lukee taas. Kirja alussakin on, että tällaiset pienet merkinnät, missä kohtaa olisi aina hyvä ottaa pieni paussi. Ja Eckhart on siis ihan ehdoton tietoisuuden ja läsnäolon mestari. Sillä on ihan hurjasti ideoita ja ajatuksia siihen. Ja tää kirja on ollut, mä oon pitkään meditoinut ja tietoisesti harjoitellut tietoisuutta ja läsnäoloa tässä hetkessä. Mutta tää Eckhartin kirja on jotenkin ihan mielettömän ihana, kun sä saat siitä kunnon otteen. Netissäkin on paljon Tollen kirjoituksia, mä oon niitä lueskellut, mutta tää kirja tässä pääsee tosi, tosi hyvin kiinni siihen ja tää herättää ajattelemaan. Koska oikeasti loppujen lopuksi meillä on kaikilla se tää hetki ja se on kaikkein tärkein. On ihan turha murehtia menneisyyttä. Toisaalta on turha myös pelätä tulevaisuutta, vaan tärkeä on löytää se onni ja tyytyväisyys siitä hetkessä, missä me nyt ollaan. Tämä on kirja, mikä pitäisi ehdottomasti löytyä jokaisesta kodista, jokaisen kirjahyllystä, jokaisen yöpöydältä. Tämä on ihan mieletön. Suosittelen. 2. Money, a Love Story. Kate Northupin kirja. Tää kannattaa käydä katsoa Katein YouTube-kanava ja myöskin blogi. Kate on jenkki kirjailija, motivaatiopuhuja ja hän puhuu rahasta. Tää on todella, todella hyvä kirja. Tää on helppolukuinen, tää on tosi inspiroiva. Ja tää saa ajattelee rahaa mun mielestä todella hyvältä kannalta. Ei vaan sitä, että meillä täytyisi olla kauheasti sitä rahaa ja pitäisi olla hirveän menestynyt, vaan sitä, että se riittävä raha arjessa on taas sille, että sä voit keskittyä niihin tärkeisiin asioihin. Ja se raha ei ole vaan rahaa, vaan se raha on arvoa. Ja sä laitat rahaa niihin asioihin, joita sä arvostat. Ja eri ihmisillä se on eri jutut. Ja mun mielestä Kate tuo täällä tosi hyvin esiin sitä, että esimerkiksi joku voi olla tosi, moni meistä stressaa raha-asioista, mikä on loppujen lopuksi aika turhaa. Kate tuo tässä esiin tosi paljon sitä, että monet ajattelee laskujen maksamisen inhottavana veemäisenä puuhana, mutta lopuviimeksi ajatuksen voi kääntää täysin toisinpäin. Kun sä maksat laskuja, niin ajattele, että ne on jo saatuja lahjoja, jo saatuja arvoja. Ja tää on saanut mut näkee monen asian ihan eri tavalla. Ja on auttanut mua raha-asioiden hoitamisessa. Mä ite oon höveli rahan kanssa. Mä en juurikaan ajattele niin, että mun täytyisi olla paljon mammona. Mä mieluummin laitan rahan sellaisiin asioihin, mitä mä arvostan. Mutta aikuisella mä oon enemmän ruvennut miettiä sitä, että totta kai on tärkeä säästää tulevaisuutta varten, jotta on se turva siellä taustalla. Sen takia mä oon lukenut aika paljon nyt juurikin raha-aiheisia kirjoja, sijoittamiskirjoja ja muuta. Se on mulle vielä tosi uusi juttu, mutta jos muillakin on niin, että sijoittamista tällaista on vielä ihan alkutaipalla, mä suosittelen aloittaa tästä Katen kirjasta, koska tää on niin helppolukuinen. Tää ei mene niihin vaikeampiin asioihin ja ei selitä niitä asioita niin vaikeasti, jolloin on paljon helpompi innostua siitä jutusta ja löytää itselleen niitä parhaimpia tapoja saada se talous kuntoon. Katella tosiaan on niitä YouTube-videoita kanssa, niitä kannattaa katsoa. Ne on ihan super inspiroivia ja Kate on jotenkin todella aito ja ihanan oloinen ihminen ja sitä on tosi kiva kuunnella. Mä linkitän
Katin YouTuben tähän alas, joten käykää katsoa ja laittaa tilauksen. Jatketaan kolmannella kirjalla. Ja sitten on Thrive, Adrienne Huffington. Tää on ihana kirja. Siis mä itkin ja nauroin samaan aikaan, kun mä luin tätä kirjaa. Tää on niin ihana. Adrienne käy läpi tässä oikeastaan sitä, että nykyaikana on ihan hirveän kiireellistä. Monet naiset ajattelee, että ura on maailman tärkein asia. Ja jos mä en paina 24-7, mä en onnistu. Moni ajattelee, että nyt täytyy tehdä 100 lasissa, nyt täytyy vääntää, kun vielä voi. Ja tää kirja herättää ajattelemaan siihen, että no sama mitä tollekin tuo, että oikeasti se mitä meillä on nyt. Ja se, että menestyä voi ilman, että sä oikeasti pahdat 100 lasissa, stressaat koko ajan. Adrienne tuo myös hirveästi esiin sitä, miten tärkeää on pitää fyysisesti itsestään huolta. Todella tärkeää, että nukkuu riittävästi. Mä aina painotan sitä kaikille. Tosi moni sanoo, että riittää 5-6 tuntia riittää unta, mutta oikeasti riittääkö se? Mä pidän huolen joka ikinen päivä siitä, että saan vähintään se 7-8 tuntia unta. Ja mä en ole valmis tinkiä siitä, koska mä koen, että mä oon paljon onnellisempi ihminen, kun mä oon virteä. Jos mun tulee univajetta, niin se heijastuu heti tekemisiin. Se heijastuu heti mun kaikkeista rakkaimpia ihmisiä, koska mä oon väsynyt ja mä en pysty antaa itselleni niistä kaikkea. Se on tärkeä asia. Tässä Thrive-kirjassa on muutakin kuin nukkumista. Täällä on täynnä hyviä ajatuksia, mietelmiä, paljon kaikkea teknologiasta, miten kännykät on meillä tänä päivänä koko ajan jatkuvasti läsnä. Tää tuo meditaatio. Tää puhuu myös kuolemasta. Tässä on vakavia hyviä asioita, mitkä herättää ajattelee, katsoo välillä vähän laajemmin kuin se oma kapea katse. Eli pikkusen katsoa sinne ulkopuolellekin. Suosittelen ehdottomasti. Ja ennen kuin lukee tämän kirjan, niin kannattaa katsoa Adriannen videoita. Tai itse asiassa hänestä on paljon haastatteluja netissä. YouTubesta löytyy Marie Forleolla, mä linkitän myös senkin tähän alas. On ihana haastattelu Adriannasta. Kun kuulee Adriannan puheen ennen kuin lukee tämän kirjan, niin se kaipuu mielessä koko sen kirjan ajan. Adrianna on aivan ihana murre ja siitä vaan tulee niin hyvä fiilis, että mä en voi muuta kuin lämpimästi suositella tätä. Tää on tosi nopea ja helppo lukku ja mä luin tän aika nopsaan. Ja tää on kirja, johon mä haluan myös palata uudestaan. Mä välillä aina selailen tätä, katselen uudestaan ja aion vielä lukea kokonaan läpi. Ihan mieletön. Ehdottomasti kirja, joka kannattaa hankkia omaksi. Sitten vähän jotain ihan erilaista äskeiseen verrattuna. Monen tuntemaan tietää 4 tunnin työviikko. Aivan mahtavaa. Siis tää on todella, todella jenkkikirja. Super jenkkityylillä ja Thrivella tehty. Ei välttämättä uppoa ihan kaikkien makuun. Mutta jos sä oot sellainen, että sä tykkäät sellaisesta ylienergisestä ja superfiilistelevästä ja tee näin ja tää menee näin ja tää helppoa näin, niin lue tää. Tää on ihan mahtavaa. Tää vetää vähän mutkia suoraksi, eikä niin kauhean vähäkään. Aika paljon itse asiassa, mutta mä silti tykkään tästä kirjasta ihan sairaasti. Tää motivoi, tää inspiroi. Täältä on hyvä löytää itselleen ne just sulle tarkoitetut jutut. Ja niiden kautta lähtee eteenpäin. Siis mä oon nyt blokkaajana toiminut noin 4 vuotta ammatikseni tehnyt tätä. Ja mä oon oikeastaan, kun mä irtisanouduin mun vakituisesta työstä, niin mun yksi haave oli juurikin silloin se, että mä haluan tehdä työtä silloin, kun mulle sopii. Mä haluan olla mun omien aikataulujen herra. Ja se on ollut ihan mahtavaa. Ja jos sä koet, että sä kaipaat myös tietynlaista vapautta siihen sun arkeen, sä arvostat sitä sun vapaa-aikaa ja sä haluaisit tehdä sellaista duunia, mikä mahdollistaa sulle sen, että sä pystyt toteuttaa itseään myös työn ulkopuolella, niin mä suosittelen lukea tämän. Tää on todella, todella hyvä. Täällä on konkreettisia esimerkkejä paljon, ideoita, mutta pääsääntöisesti mä sanoisin, että tää on motivaattorikirja. Tää on sellainen, että antaa sulle sen ponnahduksen. Okei, okay, I will do it. I will do it. Ja uskon siihen, että mä pystyn niin vaan. Loistokirja. Ei,
ei turhaan mikään klassikko ja bestselleri. Yks enää, Iiden. Tää on ihana, paljon sairaan vanha kirja. Myönteinen energia, Judith Orloff. Siis mä rakastan tuota kirjaa. Tää on aina mulla esillä, jos on lähellä näkyvillä. Jos tulee hetkeksi huono fiilis, otan tän kirjan. Siellä on tää juttu. On parempi fiilis. Judith on ihana. Judithilla on myös YouTubessa paljon kaikkia kivoja videoita. Ja hän puhuu, Judith puhuu paljon empaattisista Judith puhuu paljon intuitiivisista empaatikoista. Judith on psykiatri ja energiapsykiatriaan erikoistunut kliinisen lääketieteen tohtori. Todella fiksu nainen. Täällä on ihan hirveästi tunteista, meditaatiosta, energioista, energiasyöpöistä. Jokainen meistä tietää energiasyöpöt ja tämmöset zombit, joita imee sen energian. Judith puhuu niistä ja miten kannattaa suhtautua niihin. Tämä kirja on niin täynnä kaikkea hyvää, että tämä on sellainen ajaton klassikko, ei varmasti vanhene ikinä. Ja tähän on aina hyvä palata ja uudelleen. Mä oon tosi paljon alleviivannut täältä ja tehnyt muistiinpanoja. Mä tykkään kirjoitella itselleni ylös kaikkea kivaa. Ja niin, sit täällä on myös ruuasta. Judith puhuu paljon ruuasta ja siitä, miten paljon ahdistuskohtaukset, syömishäiriöt on yleistynyt. Ja esimerkiksi se, että yleisimmin paniikkihäiriöitä, paniikkikohtauksia saadaan ruokakaupassa. Se kertoo aika paljon yhteiskunnasta. Judith puhuu nimenomaan myös siitä ruuasta. Ja miten siitä on mahdollisuutta saada terve suhtautua siihen ruokaan ja omaan kehoon. Ehdoton kirja suosittelen. Okei, mä taisin sanoa tämän saman jutun näiden jokaisen 5 kirjan kohdalla, mutta en turhaan. Nämä on ihania kirjoja. No, vielä on paljon lisää. Mutta oikeasti käykää lainaa kirjastosta, ostakaa omaksi, nämä on miellyttäviä. Lisää tulossa kirjavinkkejä ja mä kuulen tosi mielelläni teidän mielipiteitä ja ideoita näihin postauksiin. Jos te tykkäätte kirjavinkki YouTube-videoista, laittakaa peukut pystyyn ja kommentoikaa alas. Kertokaa, mikä on teidän suosikkikirja. Jos te saisitte valita vaan yhden, mitä te suosittelisitte teidän rakkaimmille ystävälle tai perheenjäsenelle, mikä se kirja olisi. Mä rakastan kuulla muiden kirjavinkkejä, joten oon ihan super iloinen, jos laitatte niitä tuohon alas tulemaan. Jos teille ei jaksoitte pysyä, tästä tuli aika pitkä tästä videosta. Ensi kerralla mä lupaan yrittää olla vähän hitaampi, ei vaan nopeampi. Sairaan ihanaa päivää teille kaikille. Kusoja, läheille.